Moi, mä olen Natalie ja asun Suomessa, Savon alueella Kuopiossa. Tänään kerron sinulle jotakin hauskoja faktoja Kalakukosta. Mikä Kalakuko on? Kalakuko on kotoisin Savon alueelta ja se on ollut perinteinen ruoka yli 600 vuotta. Kalakuko on ruisleipä, jonka sisällä on kala. Joskus voit lisätä lihaa tai kasviksia. Syödään usein kokonaisena ateriana voin kanssa. Tosi herkullinen. Erityinen versio nimeltään ripakukko on varustettu kahvalla, jota sitä on helppo kantaa. Vielä yksi asia. Tässä on Sava kansallispuku. Nähdään Suomessa. Heippa!